see salaasi on hea siuke nagu, et no šokolaad on tühi ja siis ei pea prüdi lahti viskama. Vot paned piima täis ja lihtsalt nututad ja siis on juba mingi hea asi. See on hea, äkki ju? Nii, njam. Näitan veel salaasja. Tule paned ühe kommitu sisse ja siis segad. Nüüd peab ootama. See läheb teile sinise. Näe, nagu teie ei näe. Me saame väga palju kingitusi. Näed, vaadate. Sinine. Maitame. Kyllä. Kyllä. Otan paperit. Käsin pohas. Kyllä oli hea. Jätän vielä. Tead, mitä läpuput on? Läpupu nyt mänkois ja mä näitan tuohon. Okei. Se on läpupu. Läpupu. Te teate, mitä läpupu on? Võib-olla teil on. Läpupu on väite kaamera silmas vaata. No, ta vaatab meitä teitä. Oota. Mä näen, että vaatab mind. Ja teie näette, että vaatab teid. On creepy. Resultaat läpuput on olemas. Oota. Mä tein tätä teidät videos. Vaata. Siinä on ollut Emma. Siinä on sen Emma. Ja siellä laps. Ja varmaan. Goodbye.